Terve, terve, meikäläinen on Raitseri ja nyt saatte lisää urheiluselostusta. Tässä on pelaajan siis Agility, eli Ag1Lity123 YouTubessa. Ja se pelaa MV1:stä PC:llä ja se pelailee tätä vanillaa, eli ei kodin nelosen pro-modia. Aseena näyttäisi olla MP Femma, niin se pistää 5 jätkää turpaansa, että niin kuin mä olis kerran aloittaa koko peli, voi huo. Niin kumminkin pistää tossa MP Femmalla alkuasena, sit oliks stopping poveri joku ja joku. Stopping poveri, en minä tiedä, mutta sieltä tulee ensimmäinen helikopteri, 3 jätkää tippuu erittäin nopeasti aikaa. Agility sanoi, että se nostaa taas hyvin paljon aseita maasta, joten nähdään mitä tulee tapahtumaan. Sieltä tippuu 1 jätkä, 10 killstreakki jo. Vielä tippuu ainakin 1 jätkä selkää, tulee Android 345. Valitettavasti tosiaan stopping poveri, steady aimi. Ja sitten onko toi flash vai stunni näyttäisi olevan tossa sitten secondary tommosena, mikähän se on, en minä muista tästä, kun mä oon pelannut tätä vaan pro-modia. Ja se sanoi, että se halus vaan huvikseen vetää tämmösen vanilla-setin tähän näin. Me tappaa yhden, jotka menee puutaloon kykkimään AK-74 kanssa ja yrittää puukottaa, mut ei, murderinkki saa hoidettu tilanteen. Ja tappaa Agility joutuu uudestaan spawniin, pitää lähteä heittämään kässää sinne torille päin. Tää mappi on siis tosiaan Districti, eli City Streets PC:llä sanotaan näin City Streetsiksi. Ja tää on äärimmäisen hyvä mappi, meikäläinen pitää tästä hyvin hyvin paljon. Kaikki mähinä on oikeastaan tossa keskellä ainakin näistä TDM-matseista. Mä vähän veikkaisin, siitä tippuu Osama Bin Laden, nice. Osama Bin Ladeni tippuu, sieltä tuleeko, ei tuu yhtään tappoja. Messer, joka hoitaa sniperilla sitten hedun. Ja valitettavasti joutuu taas sen kerran, Agility lähtee sitten liikkumaan ja alusta asti sieltä heittää pistoolilla. Smoken läpi on hitmarkeri, mutta ei siitä ketään saa tapettua. Tulee taas assisti, ei taidu tulla assisti ja yrittää sokena tappaa sieltä maasta. Ottaa AK-74, missä silenceri, lähtee liikkumaan eteenpäin. Yrittää hyppää, mutta ei ihan saa hoidettua. 2 jätkää tippuu sieltä portaista. Muutama panos jäljellä, miksei lataa? Oi, nyt me joutuu mennä lataamaan siihen keskellä ainakin vihollisia. Tippuu yksi mies, tippuuko toinen? Kyllä tippuu portaista toinen, mutta siellä on vielä vaikka kuin paljon porukkaa siellä keskellä. Ei löydä ketään, ei näe ketään. Oikein tulee yksi jätkä, nyt pitäisi saada siitä. Siinä keskellä on yksi, okei, kaveri sai hoidettua sen ja nyt varmaan menee lataamaan. Ja sitten sen jälkeen menee tonne portaisiin, jossa on vihollisen spavni. Oikeastaan siitä tippuu yksi jätkä, tippuuko enemmän? Okei, vihollisen spavnas näköjään toiselle puolelle mappia, sitten on nytten. Elikkä toisin sanoen, ai, sieltä tulee Osama Bin Laden selkään, MP Femman kanssa Agility joutuu sitten uudestaan lähteä liikkeelle, eikä päässä sinne enää flänkkään viholliseen uutta spavnia. Siellä on yksi jätkä, mutta sitä ei ilmasta tulee airstrikeja. Mä en tiedä sanoinko mä tässä, mutta Agility tosiaan ei tule käyttämään näitä killstreakkejä, että ihan tietysti haluu kaikki tapot tuolla aseella, eikä mitään killstreakkejä. Siinä kyllä feilaa aika pahasti, ei osa siellä kaveria, siellä tulee Daddy OB ja hoitelee sitten Agilityn alas, heittää sinne toille puolelle kässän, tuleeko tappo? Kyllä tulee tappo, Northsout 1211 tippuu sieltä, kun sinne meni torille yksi jätkää nostaa, mikähän tämän aseen nimi, MP7, onko toi? En mä tiedä, STG, joku se oli, en mä muista aseen nimeä, sieltä tippuu parkkipaikalta, ei ihan tippunutkaan se jätkä, saadaan vaan assisti, mutta se kyllä tippuu, ja nyt käyttää tätä vanhaa asetta, toisen maailmansodan asetta, yrittää etsiä niitä vihollisia. Tulee mielenkiintoista varmasti tästä matsista äärimmäisen pitkään ja toivottavasti mun ääni kestää kaikki, että mä jaksan pitää tämän setin ja you killed your mama, okei, okay, Agility tappaa äiskänsä valitettavasti ja ottaa MP Femma silencerin käteen, lähtee liikkumaan tänne B:lle päin, löytyy vihollisia sieltä, yksi haulikkomies tippuu ja sitten tulee valitettavasti portaista selästä Andrew 34 Femma ja saa hoideltua Agilityn pois päiviltä. Agility pitää lähteä taas katsomaan, että missä niitä vihollisia on, ottaa skopen ja yrittää skopen sen toiselle puolelle. Hitmarkeri tulee tosiaan tässä pelissä tuossa pro-modissa Agility on äärimmäisen hyvä skope, mutta ei sitä tiedä, tästä on Idols Way aika kauhea, sano vaan. Sieltä tippuu yksi jätkä, mutta sitten tulee selästä, saako hoidettu se? Kyllä saa Bin Ladeni hoidettu. Siellä on sitten yksi oma myös selässä kattelemassa. Ja hyppääkö siihen? Kyllä hyppää siihen letkelle, katsoa, että olisiko siellä vihollisia. Toi on erittäin hyvä paikka olla. Ja kaikki, jotka pelailee PC:llä kodin elosta silleen, että ei pelaile pro-modia, niin suosittelen opettelemaan tätä liikkumistyyliä, mitä Agility käyttää, tämmösiä tietynlaisia hyppyjä ja strafe-hyppyjä ja kaikkea vastaavaa, niin se auttaa äärimmäisen paljon siinä pelaamisessa, mä lupaan sen. Siellä pääsee nopeasti eri paikkoihin, pystyy hyppiä paljon pidemmälle, korkeammalle ja kaikkea muuta vastaavaa.
joten suosittelen testailemaan. Chattipu Dumaze, mikähän toi Dumaze ilmeisesti, koska Spavnissa on yksi jätkä, saako hoidettua, kyllä tippuu Northside 1211 siihen Spavniin suoraan. Ja siellä Skopee vastaan kyllä saa, sekin oli Dumaze. Ja sieltä tulee vielä Daddy OB suoraan naama eteen ja sieltä tulee Agilitylle sitten helikopteri. Ja yrittää löytää niitä vihollisia vielä lisää, ne on tuolla B-kulmassa käytännössä kaikki viholliset. Siinä on suoraan vasemmalla puolella yksi, ei ihan huomannut sitä tarpeeksi nopeasti minimapista, kaveri kerkeskään viemässä sen. Yrittää heittää kässää, mutta ei semmoista enää löydy. Nostaa MP Femman maasta, yksi jätkä tippuu. Ja siellä olisi hyvin paljon porukkaa siellä catwalkilla, yksi jätkä tippuu portaista. Ja siellä on paljon porukkaa, plus 30 tippuu siitä. Ja saako kaksi vikaa sieltä? Kyllä sai ne kaksi vikaakin sieltä. Eli käytännössä melkein koko tiimin raidas tuossa yhdellä ja 15 killin striikki, kunnes kuolee sitten Northside 1211. Hienosti otti sieltä kunnon flankin sen vihollisiin, josta yksikään ei katsoa sitä portaikkoa ja sai hoideltua siellä. Nyt tässä on 5 vai 6 jätkää sai sieltä talassa niinku tippuu. 7 itse asiassa, jos totta puhutaan. Jos lasketaan se, joka oli siinä portaissa. Message Jocke yrittää olla portaista, mutta Agility juoksee suoraan näiden kässään valitettavasti. Tuo 450-220 matsia, vielä on 8, melkein 9 minuuttia matsia jäljellä tässä, joten meikäläisellä on vielä paljon huudettaa. Sieltä tulee point guard 3, samalla kun Agility kuolee NNNB:hen. Ja lähtee liikkumaan taasin kerran sinne torille päin, jossa niitä vihollisia on. Väistää hyvin tuon kässän tuosta naaman edestä. Tai aina tää TDM vähän nihkeetä, kun noita kässiä lentelee joka puolelle. Kun porukka aina spavnaa yhden kässän kanssa ja se on äärimmäisen kovin noi kässät tässä pelissä. Tuhoo ihan hemmetin isolle alueelle ja niillä voi saada kyllä hienoja tappoja. Ei siinä, sieltä tippuu Dumaze. Ja toisella puolella toria on yksi jätkä saa senkin osampin laadin tippu. Ja pistolilla tippuu vielä drone, hienosti ottaa Agility niitä vihollisia. Oikealla puolella on Your mama taas sen kerran. Kyllä vain, Agility haluu tappaa omaa mutsinsa. LTV tippuu, portaikon alla on yksi, tulee plus 2 siitä. Ja nyt olisi taas sen kerran mahdollisuus käydä sieltä catwalkilta hoitaa iso kasa porukkaa. Minkä takia Agility tappaa tuota vasemmalla olevaa jätkää? En tiedä, ei tainnut nähdä tunneissa. Tunneissa on, ja siinä on vielä, ei ollutkaan, se taisi olla oma. Ja lähtee liikkumaan sitten tänne omaan spavniin päin. Varmaan kääntyy tässä huomaa, että se viholliset on ihan toisella puolella mappia. Ja nyt lähtee portaikko, siinä on 3 jätkää. Tuleeko ketään siitä? 1 jätkä tulee, 2 jätkää tulee hienosti. 7 killstreakki. Taas sen kerran ja sit tulee uudet 2 ja 3 tulee. Vielä pitäisi saada muutama jätkä AK nostaa maasta, mutta ei Messer Jockey hoitaa taas sen kerran Agilityn hedulla. Ja toille puolelle lähtee kässä, siellä olisi vihollisten kopteri ilmassa, mutta se taidetaan saada alas todella nopeasti, kyllä vain. Ja toille puolelle lähtee ampumaan, mutta Daddy OB hoitaa sitten Agilityn ja jonkun toisenkin tältä tiimiltä, mutta plus 2 sieltä ainakin tulee nostaa sahan maasta. Lähtee liikkumaan eteenpäin sahan kanssa. Saanko tällä hoidettua ketään? En tiedä. Kohtaan tuo nähdään. Menee Aistrakin taakke. Lähtee sitten tänne kaaria alle. Hoitaa yhden miehen todella mallikkaasti. Mutta sitten Angry 345 oli selässä. En ole sitä nähnyt, missä se oli siellä. Mutta joka tapauksessa taas kerran tunneissa. Yrittää vähän varovaisesti katella, että mistä tulee. Tulisiko puutalosta, tuleeko portaista. Siinä on yksi mies portaista. Dumassa tippuu. Siellä on vielä yksi toinen jätkä, ei ihan saa hoideltu sitä. Pistolilla tippuu Andrew 345, mutta ei ihan sitä toista saa. Northside 1211 saa hoideltua Agilityn. Ihmet Agility ei ole vielä käynyt tuolla kaaren yläpuolella, eli tämän yläpuolella, missä just on 2 jätkää tulee sieltä. Alahan tulee, kun 3 ei tuu hoitaa. Hoitaa, kun vetää puukalla vahingossa vähän sen ohi, mutta ei siihen kyllä kuolekaan. Nyt on erittäin paha paikka Agilityllä. Sieltä tulee paljon turpaa 0-0-6. Tosiaan siellä kaaren päälle luulisi, että Agility jossain vaiheessa menee. Se on semmoinen paikka, missä saa todella helposti tappoja. Jos varsinkin tää vanilla servui, porukka ei välttämättä tiedä edes sitä koko paikkaa. Vaikka onkin niin vanha peli, niin ei välttämättä silti tiedä sitä. Ja nyt lähtee tän vihollisen spavniin liikkumaan. Liikkuu eteenpäin, siellä ei ole ketään portaajakosta tulee. Saako sen hoidettu? Kyllä saa, Your Mama tippuu siitä. Vaikka yritti Broneshottia, niin Agility sai silti hoidettu, mutta kuolee sitten itse. Heittää kässän torille, lähtee puutaloon ilmeisesti. Ei, nyt taitaa, nyt menee tänne juuri, mistä mä puhuin. Meikäläinen on tosiaan niin medios, että yrittää porukkaa, saa yhden miehen. Luulisin, että täältä tulee ainakin 2-3 tappoa, koska tää on sen verran harvinainen mesto yleensä näillä normiservuilla. Sieltä tippuu yksi jätkä, yhtänsä 3 saanut nyt, ja pistolilla tipauttaa yhden. Tipauttaako vielä toisen? Kyllä tipauttaa. Oliko siinä 5 jätkää, taisi tippua ton setin aikana, tai jotain vastaavaa. Kyllä taisi olla 5, jos ei ihan väärässä ole. Sai sieltä hyvin hoideltua sitä porukkaa alas. Sitten siellä oli
erittäin tarkkaavainen ihminen ja sai hoideltu Agilityn pois ja nyt Agility lähtee liikkumaan portaikkoa päin. Sinne heittää tunnin, yksi jätkä ottaa hitmarkkeria sieltä, lähtee poraamaan, ei poraamaan vaan pre-fireamaan Messerjokke tippuu sitten vaihtaa pistoolin pistooliin ja sitten on kädessä MP Femmaa, hieno pre-fire oli Messerjokkeen siinä, tiesi että siellä on porukkaa, yksi jätkä kaksi jätkää siitäkin vielä, Nordsautti tippuu ja siitäkin vielä kaksi jätkää hienosti ottaa. Paljonhan siinä on nyt kyystikki, en edes tiedä itse asiassa, nyt valitettavasti kuolee Nordsautti pääsee kostamaan tuon setin sitten Agilitylle. Agility lähtee tänne P-bombille päin varmaan samaa settiä tuonne portaikkoon ja sieltä sitten catwalkia katsomaan vai meneekö puutaloon. Ei, kyllä menee portaikkoon, sieltä on helpompi hoitaa sitä porukkaa. Tuleeko siitä yksi jätkä? Okei, en tiedä mitä tapahtuu, varmaan meikäläisen jonkun näköinen glitsi tuossa, kun rekordaisen Messerjokke pääsee puukottamaan selkään. Sieltä portaikosta tippuuko yksi jätkä, heittää stunnin sinne ja lähtee varmaan hyppäämään perään. Kyllä vain, hyppää perään, saa yhden miehen, joutui itse tunneen ja siellä oli kiili valmiina hoitamassa sitten Agilityn alas. Mutta Agility lähtee hyvän spavnin kautta suoraan samaan paikkaan ja yrittää löytää sen. Ja siinähän se oli, sama jätkä kiili tippu hienosti sanottuna. Ja Naija hoitaa siitä kaksi miestä, Alcatraz itse asiassa saa sillä vissiin kaksi jätkällä RPG-elän kanssa. Eikä ne molemmat, jotka siinä oli. Agility saa kässällä yhden ja Osama Bin Laden tippuu. Lähdetään suoraan erittäin aggressiivisesti liikkumaan täältä keskeltä toria. Sitten portaikkoon päin. Siitä tippuu yksi jätkä portaikosta. Saako, onko siellä catwalkilla ketään? Yksi jätkä catwalkilla saa vihdoinkin Osaman hoidettua. Onko siellä ketään muita? Kyllä on, siitä tippuu. Ja vielä näytti yksi pää olevan sieltä. Ai ai, kun pomppii suoraan eteenpäin. Siinä tynnyreiden takaa hoitaa senkin Nordsaut 1-2-1-1. Ja 2+2 taitaa tulla sieltä. Ja vielä kerran helikopteria pamauttelee tänne maan pinnalle, mutta ei kyllä pistä sitä lentämään, pitää sitä vaan tuolla varastossa ja kili tippuu siitä kaarien alapuolelta, lähtee liikkumaan eteenpäin, ottaa erinäköisiä aseita maasta, kaikkea mitä löytyy, ai ai, Messerjokken Claymore hoitelee sitä Agilityn pois päiviltä, ei sitä huomannut, sitten ei paljon itse näkynyt minkäännäköisiä Claymoreita, mikä on ehkä yllätys jopa, yleensä näissä käytetään tosi paljon Claymoreja näissä vanilla-peleissä, sitä mä ainakin huomannut. Osman Bin Laden tippuu, lähtee pistoolin kanssa liikkumaan tänne oikealle, B-spamnii päin, mutta sitten kääntää torille, ja löytyy yksi mies keskeltä toria, kattoako ritillä läpi, löytyisikö sieltä ketään, kyllä kattoo, sieltä taitaa saada yhden 007 tippuun, mutta sitten siellä ollaan erittäin tarkkaavaisia ihmiset, kattoo suoraan siihen vasemmalle, ja hoitelee Agility pois päivän, mutta Agility lähtee sitten kiertää täältä toiselta puolelta ihan B-pommin vierestä, heittää portaikosta yhden jätken, meneekö. Ei ihan päässyt siitä läpi, sieltä porataan. Andrew 345 saa hyvin porattu pikkuboksin läpi sitten Agilityn. Yritti hyppää boksin tai ton roskiksen päälle, mutta ei saanut ihan hoidettua. Ja siellä toisella puolella taisi olla Scope ja Agility sitä sitten väistelee ja lähti karkuun ihan suoraan. Ei turha sitä lähteä Scopea haastamaan. Yrittää pomppia sinne. Minnes päin? Luulisin, että meni Skaarille. Ei mennyt, hyppäs Skaaria yli jostain syystä. Tänne toille puolelle lähtee portaikkoon. Vai meneekö sittenkin puutaloon? Ei, kyllä menee portaikkoon. Täällä on erittäin paljon saanut porukkaa alas täältä viimeksikin, niin varmaan nyttenkin saa. Paitsi, että valitettavasti vihollista olisi pavannut ihan toille puolelle mappia. Nyt menee torille. Torilla on aina mähinää. Tuleeko yksi jätkä tulee siitä? Tuleeko toinen? Ai, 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 siellä oli Naije Pronessa. Pronessa sitten portaiden alapäässä ja valitettavasti Agility ei sitä saa siitä tapettua. Yrittää ampua toiselle puolelle sitten. Tällä MP Femma Silencerillä saa itse asiassa +2 siellä, mutta toi oli aika epätoivoinen yritys loppujen lopuksi. Tää ei paljon joten damagea tonne asti tää MP Femma, varsinkin kun tässä on Silenceri vielä. Siellä olisi yksi vihollinen, löytääkö sitä? Kyllä löytää, hoitelee 007, pääsee tänne kattelemaan, mutta täällä ei paljon yleensä porukkaa ole ollut. Tuolla on niin kuin äärimmäisen vähän porukkaa, kaikki vaan haluaa mähistä tuossa keskellä. Näkikö Agility siellä jonkun vai luuliko se vaan sinne toille puolelle? Mitä hittoa siellä on Dumase? Oli toisella puolella ja Agility saa hoidettu sen sieltä. Eikä se Hedulla ilmeisesti, en tiedä. MP Femma käteen ja 007 tippuu siitä. Ja menee suoraan vihollisten spavniin. Sieltä tulee naama eteen Messerjokke, joka tippuu. Ja jää katsomaan tätä spavnia, että jos siellä joku vielä spavnaa. Sitten on molemmilla puolella pahasti porukkaa. Yksi jätkä tippuu siitä. Eikä saa enempää. Osama Bin Laden tulee selkään ja saa hoideltu Agility. Keskellä toria yksi aika huono spavni loppujen lopuksi tuohon, että näkyy suoraan torille. Voi olla, että siitä olisi joku vihollinen saanut hyvinkin hoidettua, mutta ei saanut. 27 sekkaa enää pelin jäljellä. Lähtee liikkumaan, yrittää saada niitä viimeisiä tappoja tässä muutaman 10 sekunnin aikana. Toilla puolella on taas
porukkaa ja siellä on paljon smokea. Lähestyy koko aika, yksi jätkä tippuu oikealta. Ja vielä on siellä yksi jätkä, saa hitmarkeri siihen, mutta ei sen enempää ottaa Barretin maasta. Lähtee mähisemään, mutta plus kakkonen tulee, koska auto räjähti. Joku sai hoidettu se auton siitä pois ja nyt tuleeko vielä viimeistä tappoa sitten. Barretilla ei taida tulla. 3-7-2-0-3-4-0-0 loppuu tämä matsi. Ja en pysty valitettavasti katsomaan statseja valitettavasti, mutta hyvät statsit oli joka tapauksessa. Kiitos tästä kaikille. Nähdään myöhemmin, joko tänään tai sitten huomenna. En ole varma, ehkä tänään tulee joku toinenkin video, mutta hyvä, morjesta.